pikkuhiljaa ja mä luulen, että Teemu Ilvesniemi saapuu lavalle. Ei ole iso karju. Tässä näette. Moni odottaa 140 kilosta. Talletusta lähetetään. Paketti se pitää avata paikaa. Nimet ilmoitetaan Amerikkaan meille. Amerikasta hyöksytään kisapaikka tuolari. Nyt näytetään täältä tänne. Tää on tärkeä, se pitää näyttää, että se on täyttävä kolmonen. 126 kiloa saa paine tähän käteen. Tää mitä marketeissa myydään, niin ne on 25 kiloa. Niitä saisi laittaa 4 yhteen käteen. Ja tosiaan korttisäännöllä, eli tämmönen luottokortti laitetaan sinne väliin. Aina pienikättiselle erittäin vaativa. Nyt mennään heti asiaan, Teemu on valmis. Okei. Käännytkö hieman pois? Mukaan ja pois yleisö ensin. Teemu heittää vähän löylyä, se on siinä. Näin, tää helppoa. Aika kova juttu, kolmonen kortilla. Ensimmäisenä Teemu Pohjolan jälkeen onnittelut. Ja sen jättää taas 3.5, joka ainoana virallisesti Suomessa laittanut. Hän on myös sitä. Abortti. Teemu laittaa kakkosen perään. Du darfst mein Bestrafer Ei tuplana, se on siinä. Ja se jää ympäri. Ei saa sitä. Teemu laittaa sen minä puolella. Miltä tuntuu nyt? Hyvä. Aivan mahtavaa. Näin. Ei ihan puolet ole vielä maailmalla suomalaisia siitä kolmosen kortista, mutta ensi vuonna tulee vähintään 2 suomalaista. Vähintään 2 uutta. Sitten ei ole jo maailmalla yhtä paljon kuin yhteensä muita. Näin ei painaa osin leikkiä. Ihan Suomi vastaan muu maailma. Kyllä näin se on, ei siinä auta mikään, että ei tää paljon lisättävää, että tää oli huikea suoritus.